Eipä hei. Se on Allemies täällä. Richard Feel Good. Kyllä. Nyt on taas pikkainen aika mennyt ennen kuin näitä viimeksi on jotain filmiä tehty. Ja siihen on syynsä. Eli joutuisin tuossa aika paljon tekemään töitä, että sain käyttöauton taas raavittua kasaa ja katsastettua, että siinä meni aika paljon aikaa. Mutta nyt se on katsastettu. Saa taas vuoden ajella. Joo. Mutta niin silloin sitä ennen mä tein sitten sitä Cadillacin RVS-käsittelyä. Ja siitä mulla onkin filmi, jota mä en ole vielä esitellyt. Mä laitan sen nyt tähän sitten tämän filmin loppuun. Loppupuolelle sitten sen Cadillac-filmin. Se on semmoinen lyhkäinen filmi. Siinä nyt sitten vaan näkee sen, että nyt se sitten käy ihan nätisti. Mikä oli iso helpotus, että siinä ei ollut sitten laakerivauriota siinä moottorissa. Ja todennäköisesti siinä sitten kävi niin, että kun laitettiin ne AMS-öljyt sinne, niin siinä vaan sitten oli niin vanhaa bensaa, ettei sillä bensalla sitten oikein halunnut käydä. Joo. Ja saattoi olla vähän niin kuin kaasutinkin jotain likaa sitten tullut sinne. Mutta sitten kun sitä saatiin käytettyä ja siellä oli sitten niitä kaasarinputsausaineita ja muuta, niin sitten se rupesi käymään ihan nätisti. Mikä on hyvä juttu. Mutta sitten siihen toiseen juttuun, mikä oikeastaan nyt on enemmän mielen päällä, niin se on semmoinen. Kun tämä ah niin ihana musiikkiala, niin tämä on ihan täys viidakko. Siis täällä ei ole mitään sääntöjä eikä moraalia kenelläkään. Oh, niin. No, mäpäs kerron. Kattokaapas, kun kesällä mä löysin semmoisen hyvän. Tai oikeastaan jo keväällä löysin sen sellaisen promootiojärjestelijän, jonka pystyi niin kuin tilaamaan promootiota sitten ja sitä kautta sitten erilaisia palveluja, myös niin kuin striimejä. Ja se niin kuin kesällä toimii ihan hemmetin hienosti. Siis niin kuin kaikki ne semmoiset käyrät, mitä tuolla kuvaa niin kuin näitä striimejä ja sitten nämä luvut jotka ilmoittaa, että paljonko on striimejä kuunneltu, niin näytti tosi hyvin. Ja kyllähän mä nyt tiedän jo suurin piirtein, että jos on tietty määrä striimejä, niin paljonko siitä rahaa suurin piirtein tulee, että pystyy sen niin kuin laskemaan. Ja näinhän mä tietenkin tein, että sit mä laskin, että kun se on niin kuin 4-5 kuukautta suurin piirtein menee, että siitä sitten laskutetaan sitten ne tulot niin kuin sitten sun tilille, niin ne olisi pitänyt nyt sitten laskuttaa tänne näin. Ja mä odotin jo kielipitkenä, että nyt tulee rahaa kuule. Sanoisin melkein niin kuin Arhinmäki, että nyt tulee rahaa kuulkaas. Mut ku ei tullu. Joo, ja sit mä niinku rupesin kyselemään sitä, että no että mikäs tää nyt on, että mulla niinku oli 250 000 striimiä, että kyllähän tästä nyt pitäisi tulla niinku yli 1200 euroa korvauksia, että niinku että mitä helvettiä. Ja sitten sieltä ilmoitettiin vaan sitten, että
Spotify on ilmoittanut, että ne striimit ei ole heidän mielestä hyväksyttäviä. Että ei ole kunnolla, ei ole hyväksytysti kuunneltu heidän mielestä. Ja tämä on nyt sitten niinku tämän alan sellainen vittumainen suoraan sanottuna piirre, että meillä on yksi iso järjetön toimija, joka voi sanella, että paljonko he maksaa korvauksia independent artisteille. Ja kun ne saatanan mulkut tietää, että toi independent artisti ei voi yhtään mitään heille, niin he voi ihan koska tahansa sanoa, että joo, me ei makseta sulle, kun nämä on väärin striimattu. Että pidä tunkkis, ja tyyppi. Ja sitten niinku lasketaan silleen, että se independent artisti ei pysty missään oloissa tienaamaan 500 € enempää kuukaudessa. Ja kun mulla ei ole mitään mahdollisuutta tietää, että jos mä löydän jonkun sellaisen promotiopalvelun, että onko se hyvä vai huono. Ja jos mä sitten kokeilen sitä ja sitten mä huomaan, että okei, tämä toimii niin kuin silleen, että feedback on hyvä, että mä saan niin kuin nostettua mun striimejä, niin sekään ei vielä ilmoita mulle sitä, että saanko mä rahaa siitä koskaan, koska Spotify voi aina ilmoittaa, että joo, se on taas väärin striimanttu, ei me makseta sulle yhtään mitään. Niin tämä on niinku aivan kestämätön tilanne siis meikäläisen puolelta. No mä menin sitten lesoilemaan tuossa vielä viime kuussa sitten tuolla Facebookissa, että tämän vuoden loppuun mennessä niin saan 100 000 kuuntelijaa Spotifyhin. Joo, siis periaatteessa mä varmaan olisin saanut sen, jos mä olisin saanut ensinnäkin ne rahat, niin mulla olisi ollut rahaa promota. Ja sitten jos mun promojärjestely olisi toiminut jatkossakin, no nyt se ei toimi enää, siis se palvelu, se ei toimi enää, kun Spotify on sen blokannut pois. No mulla on nyt sitten pari muuta semmoista, mitkä on, jos tuossa syksyn aikana löytänyt, niin mä oon niitä sitten kokeillut ja ne tuntuu toimivan. Mut ne ei toimi ihan samalla tavalla kuin tämä yksi, mutta jos ne toimii vähän silleen niin kuin hitaammin, että tästä tarvitsisi olla niin kuin enemmän aikaa kuin tämä vuoden loppuun asti, että saa sen hilattua 100 000, mutta ja sitten se, että sitten tarvitsisi olla sitä rahaa kanssa, että saa niin kuin tehtyä sitä promootio koko ajan. Ja mä en tiedä sitten, nyt loppuu sekä rahat että aika ennen vuoden loppua. Et näyttää aika ikävältä sen suhteen, että en varmaankaan saa sitä 100 000 rikki. Voi olla, että saan, mutta näyttää pahalta. Mutta kokeillaan nyt kuitenkin, että kui ylös saadaan sitten tälläkin tavalla sitten tehtyä. Ja se, että saako siitä ikinä rahaa sitten, niin sen näkee sitten vasta keväällä. Eli kun nyt sitä promotaan ja tehdään ja siihen isketään rahaa kiinni, niin sen näkee sitten vasta keväällä, että maksaako se Spotify tästä mitään, vai sanooko ne taas, että ei me makseta. Että taas on väärin kuunneltu. Siinä on kyllä yksi sellainen promootiojärjestelijä, joka on laittanut sinne etusivulle, että Sony Music käyttää heitä. Ja tämä on hyvä muistaa. Sony Music kuuluu siihen Spotify-lafkaan. Niin, jos Sony Music käyttää sitä, niin silloin sen pitäisi olla ok. Mutta se voi olla, että se on vaan Sony Musicille ok, että se Spotify saattaa silti sanoa, että independent artistille, että ei käy. Eihän näistä helvetti tiedä ennen kuin kokeilee.
Ja tämä on vaan siinä mielessä tosi ärsyttävää, että siinä menee rahaa hukkaan, siinä menee aikaa hukkaan ihan hirveästi. Ei ole kauhean kivaa. Joo. No, nyt mä oon 10 minuuttia pölöttänyt jo tätä hommaa, niin eiköhän tää ole tullut tässä selväksi. Katsotaan nyt vaikka tähän hätään sitten se kärilläkkivilmi tähän loppuun ja sitten vielä otetaan loppusanat sen jälkeen. Nyt siihen filmiin. Siinä 2 RVS:ää laitettuja. Käytetään nyt ensimmäistä kertaa RVS:ää laittamisen jälkeen, niin tyhjäkäyntiä käy aika tasaisesti ja hiljaa. Ei aja aaltoille toi tyhjäkäynti juurikaan. Ja polttaa hyvin ton bensan suurin piirtein. Semmonen. Sitten on huomattu tällainen, että ikkunakin on saatu toimimaan. Ei toiminut ihan hyvin. Tässä näin kun on käytetty, niin kaiken näköistä sitten elpyy tästä autosta. Ja onko tää kristinen kenties, kun se elpyy tolleen noin. Mut tällainen. No niin, siinä se. Kärilläkki käydä prutkutti. Joo. Ei se nyt sitten, katsotaan nyt mikä sitten. Se nyt meni talvitelolle sitten, että ensi keväällä sitten katsellaan, että lähteekö se käyntiin ja millaista bensaa siellä sitten taas on. Voi olla samat ongelmat taas edessä ensi keväänä, kun sitä niin kuin käytetään aika hissukseen sitä autoa. Niin. Joo, mutta se laatikko nyt on sitten ensi kesän homma, että se täytyy saada pois sieltä, kun se vuotaa niin hemmetisti öljyä. Se on aika iso homma. Tai sitten se ei ole iso homma ollenkaan, jos se vie tuonne jonnekin. Jonnekin korjaamolle, niin ne saa laittaa sen. Mutta katsotaan nyt sitä sitten ensi kevään ja kesänä, että mitä sille sitten tapahtuu. Ja mä luulen, että tää video on varmaan tässä. En mä oikein keksi tällä videolla nyt sitten muuta sanottavaa. Kiitos kun katsoit videon ja jos et ole vielä, tilannut, niin tilaa tuosta alhaalta ja laita kaikki kellot ja kikkelit päälle sieltä niin. Ja saat sitten aina nallemiehen videot sitten, kun mä näitä teen. Joo. Sitten ei muuta kuin hyvät syksyn jatkot ja koittakaa jaksaa ja nallemies sanoo, että terve!